Anni, tervetuloa mukaan. Kiitos. Miten sulla menee? Hyvin pyyhkii. Ihanaa. Hei, sinä oot kliininen farmakologi. Mm-hmm. Niin nyt tämmöisen kysymyksen sulle esitän. Potilas kysyy, voinko ottaa alkoholia, kun mulla on antibioottikuuri? Mitä vastata? Mä luulen, että sä viittaat vähän tässä semmoiseen antabusreaktioon. Joo. Eli sehän on ihan klassinen tollanen alkoholi ja lääkkeen yhteisvaikutus. Antabuksen vaikuttava aine on disulfiraami ja se estää alkoholin normaalia hajoamista elimistössä. Eli tulee asetaldehydia, joka aiheuttaa oksentelua, punotusta ja tykyttelyä. Ja sitten on yksi antibiootti ainakin, tämmöinen kuin metronidazoli, joka voi aiheuttaa tällaisen antabusreaktion. Antabusreaktio. Antabusta käytetään tarkoituksella silloin, kun yritetään pysyä erossa alkoholista. Joo, se on sitten perustunut siihen, että tulee paha olo, kun ottaa alkoholia. Aivan. Mutta eli ainoa antibiootti, mikä aiheuttaa antabusreaktion, on metronidazol. No kutakuinkin, joo. Elikkä silloin harva antibioottikuuri on syy jättää maltillinen alkoholin käyttö väliin. Juuri näin. No onko sitten jotain muita lääkkeitä, joita tulisi huomioida alkoholin kanssa? Joo. No ensimmäisenä tulee mieleen tietysti niin kuin vaarallisista yhteisvaikutuksista, niin keskushermostoalamaavat lääkkeet, bensodiazepiinit, eli nämä unilääkkeet ja nukahtamislääkkeet ja sitten tietysti nämä voimakkaat kipulääkkeet, jotka on morfiinisukuisia aineita. Eli jos on niin kuin liiallinen väsyttävä vaikutus, niin voi olla hyvinkin ikävät seuraukset sitten. Hyvinkin ikävät seuraukset voi olla siis käytännössä kuolema. Juuri näin. Ja lasketaanko Panacod tässä tapauksessa näihin voimakkaisiin kipulääkkeisiin? No kyllä sen siinä mielessä voi laskea, että sen Panacodhan koostuu parasetamolista ja kodeiinista. Ja kodeiinihan toimii sillä tavalla, että elimistö muuttaa sen morfiiniksi. Ja se on tietysti sitten vähän annoskysymyskin. Aivan. No mut eli toisin sanoen keskushermostoon voimakkaasti kipuun vaikuttavat lääkkeet ja alkoholi, niin ne ei sovi yhteen. Eipäs sovi. Sitten on jotain sellaisia yhteisvaikutuksia tietysti alkoholin kanssa, jotka ei ole niin vaarallisia. Joo. Ja yksi anekdootti on semmoinen atopian hoidossa käytettävät nämä pimecrolimuusi ja tacrolimuusivoiteet. Eli kun laittaa kasvoille sitä voidetta, niin joillekin ihmisille tulee alkoholin ottamisen jälkeen sitten punotus. Reaktio siihen kohtaan. Joka ei ole kiva vaikka kokkareilla, jos yhtäkkiä naama helahtaakin punaiseksi. Just näin. Se ei ole niin kuin vaarallista, mutta voi olla kiusallista. Aivan. Mutta oli ne sitten näitä vaikeita yhteisvaikutuksia tai sitten tällaisia niin kuin kiusallisia, niin nämä yhteisvaikutukset alkoholin kanssa selviää sieltä lääkkeiden tuotetiedoista, eli valmisteyhteenvedoista, lääketietokannoista, yhteisvaikutustietokannoista. Ja sitten tietysti potilas voi lukea sen pakkausselosteen ja sitten apteekkihenkilökunnan tehtävänähän on myöskin sitten varmistaa tämä turvallista lääkkeiden käyttöä. Totta. Mutta hei, semmoinen mitä mulle tulee ensimmäisenä, jos joku kysyisi multa, että saako käyttää alkoholia tämän lääkkeen kanssa, niin mä oon nyt vähän epäluulon, että miksi sä nyt tollaista kysyt? Ja mä saattaa olla, että se olisi tällainen niin kuin vaan tarkka henkilö, joka haluaisi varmistaa, että joka tulee haluaa omasta niin, terveydestään huolehtia. Juuri näin, että tulee niin kuin oikein se lääke käytetyksi ja näin. Mutta sitten mulle tulee vaan kans semmoinen vähän olo, että onko nyt alkoholin kanssa sitten joku ongelma. Ei pysty olemaan päivääkään juomatta. Jolloin silloin taas tämä alkoholilääkeasia, niin sehän menee sitten ihan eri tasolle. Että jos on jo vaikkapa pitkäaikaista runsasta alkoholin käyttöä ja maksa olisi kärsinyt tai sitten on, että vaikkapa insuliinien hoitoinen diabeetikko ei muista, onko pistänyt insuliinia, ei muista syödä ja muuta. Tai sitten jos olisi ihan elämänhallinta niin kuin pielessä, eli kaatuilisi ja muuta, niin tietysti samaa lääkkeet. Samaa kamenee marevaniin tai jotain muuta. Tai joku muu tämmöinen, niin mä luulen, että nämä on niin kuin paljon isompia juttuja vielä kuin ne yhteisvaikutukset, jotka on hallinnassa, jotka tiedetään. Näinpä. Ja sen takia, mähän itse en tee kliinistä työtä, mutta sä teet. Joo. Ja mä mielelläni kuulisinkin, että miten sä lähestyisit tätä asiaa, mutta mä oon tämmöinen pohjalainen ja suoraan kysyisin, että mitä käytät ja kuinka paljon, mitä sorttia? Kyllä mä luulen, että mäkin varmaan aika suoraan kysyisin, mutta totta kai yrittäisin kysyä sille kyseiselle potilaalle sopivalla tavalla ja tyylillä. Se lienee viisasta. Näinpä. Hei, Anni! Kiitoksia ja oikein kivaa päivänjatkoa sulle. Kiitos, samoin. Ja kivaa päivänjatkoa myös sinne, missä katseletkin tätä. Moikka!